Heippa, mä oon Marika, 26 vuotta. Tuun tuolta Etelä-Pohjanmaalta Evijärveltä. Mä harrastan jalkapalloa, salilla käyntiä, biljardin peluuta ja syksyisin käydään koiran kanssa lintumettällä. Jalkapalloa mä oon harrastanut jo semmonen melkein 20 vuotta, että se on mulle tosi rakas harrastus. Miesihanne on semmonen miehekäs mies. Pitää olla mies isolla ämmällä ja itse varma. Ja unelmatreffit olisi varmaan semmoset, että otettais mies ja viinipullo kainaloon ja mentäis jonnekin järven tai meren rannalle istuskelemaan ja katsomaan auringonlaskua ja humaltumaan. Haaveena mulla on yrittäjyys ja oman talon rakentaminen maalle, järven rannalle. Pahin pelko on se, että perheelle tai läheisille sattuisi jotain. Vakava sairastuminen, onnettomuus tai muu tommonen. Niin ja sitten hämähäkit, ne on ihan kauheita. Olisin paras 7 tähtimalli, koska no mulla on hieman kokemusta jo näistä mallihommista. Tykkään tehdä ihan hirveesti, tykkään olla kuvattavana ja tykkään tavata uusia ihmisiä ja aina on mukavaa olla näissä kuvauksissa. Ja jos mut valittais tähtimalliksi, niin toishan se jotain semmoista erikoista ja jännittävää tämmöisen maalaistytön elämään. Ja ennen kaikkea mä haluan tätä tosi paljon haluan voittaa.